Oli jo se pian iltalenkkikin tehtävä. Puol tuntia. Pistin vähän tot moodia jäykemmälle tasolle. Ja nyt tuli jo hiki. Voittaja fiilis, Niilon sanoin. Nyt on voittaja fiilis taas. Noin nyt ei ihan pidä paikkaa, sit voi puolet vähentää, kun on viittynyt nollata koko moodia. Tauon verran tuli taas. Pientä iltalinkkiä, hyvä kun tekee hyvää. Nyt se on laittava iltakahvit tulille. Katso, siellä on vanha pussukkakin vielä. Iltakahvit, joo. Pysyttäis nyt siellä, sinä siellä. Ette tipu. Tuleeko tästä yhdellä kädellä taas mitään tästä? Näillä nakkisormilla ei taida onnistua. No eihän se saatana onnistu millään. Olkoon siinä. Ei saa edes suodatin pussiin, saatana. Hyvä kun saa kahdella kädellä. Noin. Joo, sit vinkkinä tänään tulee Ykköskanavalta televisiosta Hymyjen maa -dokkari taas. Jos ei ole kukaan kattonut, niin kannattaa katsoa, jos kiinnostaa. Hymyjen maa. Ei siitäkään sen enempää. Kahvia ja suihkuun toisen kerran jo tänään mentävä. Joo, on se hyvä tekee tuo kuntopyöräilykin kyllä. Ei liikaa passaa, ettei saatana jalat räjähdä. Kyllä tossa vastusta riittää, kun säätää. Se on hyvä tuo sportti kyllä, kun siinä joutuu. Tai siinä voi pikkasen huilata ja sitten taas kiristää tahtia. Muutenhan sit jaksais, vittu vedin sen lyhyellä moodilla, niin mä edasin kuolla, saatana. En antanut periksi siinäkään, olin kyllä loppuun asti. Joo. Saas nähdä, tarviiko vielä syödä mitään. Se voi olla, että sokerit laskee, tullut piikkiinkin vedettyä. Vettäkin tuli niin perkeleistä syössä vaiheessa. Mut joo, nyt suihkuu. Laitoinko mä kahvinkeittimen päälle? Laitoin. Niitä kahvimukia. Valmiiksi. Noin. Joo, tällaista. Olympiakosain päättäjäisiä siinä vielä tulee. Mutta näihin kuviin. Ruvetkaa tekin kuntopyöräilemään.